se, että sä oot itse yksin kotona ja sä huomaat, että sä alat väsymään. Ja mistä sä saat apua? Se on varmaan monelle semmoinen kynnys. Ja itselleenkin oli silleen, että mitä, että uskaanko mä sanoa, että mä oon väsyn? Mutta sitten ties, että kyllä se apu sieltä tulee ja se on pakko tehdä. Että ei kukaan äitiä siitä syytä, että se on väsy. Ennen kuin mä sain apua, niin mä oon semmonen yksinäinen ollut. Sitten oli ihan semmosia hetkiä, että saattoi tulla itku. Ihan vaan, ei tiennyt mistä itkeä, mutta kyllä siinä oli pakko saada niinku. Tai toivoa, että saisi jonkun paikan, että saisi välillä edes hengähtää hetki. Ai, nyt tuli pitkä. Suurin muutos on tapahtunut varmaan lasten kasvus. Uskaltautunut itsekin sieltä kuoresta ulos. Vapautuneempia ja sosiaalisempia. Tukiperhe on yksi suurin osa syy tähän heidän kasvuun. Se on auttanut meidän perhettä niin paljon ja siinä se näkyy sitten se tulos, kun lapset kasvaa ja voi hyvin. Äitikin kasvaa ja voi hyvin. Tukiperhetoiminta on tärkeää siinä, että se antaa voimavaroja ja ehkä just haaveilemaankin tulevaisuudesta. Te ei jää siihen yhteen paikkaan. 30 sekuntia, sä oot kerkeä. Mä oon ylpeä yksinhuoltajaäiti. Mä nautin tästä, että mulla on kaksi ihanaa lasta. Ja se, että mä oon itse tässä tilanteessa, niin kukaanhan ei sille voi mitään. Joskus sitä vaan ajautuu semmoiseen.